Runous oli loputonta hiomista, aistien ja muistin määrätietoista hyödyntämistä. Se oli outouden ja vieraudenkin elementtien tuomista alueelle, joilla Se on fiksuin ja seksikkäin nainen, joka tässä talossa on koskaan kävellyt. Sun ja mun avioliitto ei ole pitkään aikaan ollut mikään avioliitto. Onko kaikki ihan hyvin? Se on menettänyt perheensä ja kotinsa. Hyvä, kun töissä jaksaa käydä. En mä ymmärrä, miten mun elämäni meni tämmöiseksi. Mä voin ehkä auttaa sua. Se sanonut kenellekään, että mä asun opettaja. Onko sillä väliä? Ensin olette sitä mieltä, että jonkun pitäisi asua mun kanssa, ja nyt... No mä en ollut ihan ajatellut, että se olisi joku keski-ikäinen mies. Sun isäs on muuttamassa yhteen jonkun pikkutytön kanssa. Tällaiset keski-ikäiset erokaverit. Erokaveri. Niin, erokaverit. Sellaisia on. Mm-hmm. Sano mulle, että se on paskapuolta. Sari ei ole mikään pikkutyttö. Arvo, jätä mun isän rauhassa. Muuta sieltä pois! Tuo erittäin lähellä, että käy huonosti. Erittäin lähellä. Kaikki mitä toivot on jo täällä.